Mikä paikka tää? What do you think? Kenen huone tää? Sun! Kenen huone? That's to be done. Miten kauan mä olen poissa? Oit se jonkun aikaa. Mikä vitun tuoli tää on? No sulla on nyt sohva, tuolit, isän tekemä lamppu, ostettiin televisio. Tästä tulee sun, kato, tästä sohvalta sä voit katsella elokuvia, esimerkiksi Rockia. Täällä näin sä istut ja tsiigaat leffaa. Tosta on se sohvan tänne. Häh? Joo, missä vaiheessa tää on ostanut kaiken? Ja sitten sun sekainen huone ei ole enää niin sekainen. Onks vähän parempi? Vähän. Ei mikä tää? Semmonen huonetuoksu. Mikä vittu tää? Isä toi se tänne huoneen. Samokos. Joo. Mikä tää on? Se on joku tämmönen vesihässä. Mikä tämäkin on? Huonetuoksuja. Ja kaikki sun kamat täältä. Tsiikas tänne. Musta tuntuu niin kuin mä oon pois vuoden. Mä muuten ostin sulle tommosenkin, toivottavasti toi sopii. Sitten täällä.